Just tulin töistä. Kello on 11:04. Maanantai iltapäivänä on. 11:04 on kello. Ukkosta on ja vettä sattaa. Tulta iski tuossa välillä. Hääkplommin välillä näytetään hääkplommia tuossa. Plommia on kanssa. Tosiaankin niin tulta on. Tulta löytyy, jos se tuossa on, mutta ei ihan tänne ei satu. Enempi tuolta Heinäveen puolella tämän löytyy. Pilvi. Jyminäkuu. Ei iske nyt salaamia siihen. Äsken retis ihan. Ilma on kuuma, kostea, hikinen. Tällä hetkellä. 24 tästä lämpöastetta alat tuossa auton äänti. Tuo mustuu tuolta taivas. Iso kokoinen pilvi. Ukkos ilta taisi tulla tästä illasta. Aina on, kun se rupeaa iltapäivällä ukkosia, niin se sitten sitä pitää. Koko jytinä kuuluu tuolta eteenpäin. Antaa vielä illanpäälle vettä. Nytkin on jo satana. Aika paljon. Niin on. Tulkaa juo. Ukkosta on.